Kuuluu erittäin hyvää. Opinnot on menossa ja vähän melkein voisi sanoa paluumuuttaja tänne päin. Tällä hetkellä Joensuusta. Lähtenyt hyvin käyntiin. Voima on sillänsä tuttu porukka. Täällä on paljon vanhoja pelikavereita. Toinen syy muuttanut just tänne. Oli semmoinen helppo valinta. Tuttu ympäristö. Voisi sanoa puolustava hyökkääjä, eli aika nöyrästi tehdään duuni alaspäin ja sitä kautta sitten jaksaa painaa takaisin ylös. Aika hyvillä odotuksilla, että vähän oli alkuun mysteeri minkälainen porukka on ja nyt on näyttänyt erittäin hyvältä, että on lähtenyt käyntiin koko joukkoilla. Siis päivähän oli erittäin hyvä, se toi lajia esille tälle imatralaisille väelle ja oli paljon kävijöitä ja sanoisin, että laji saa näkyvyyttä hyvin. Joo, aika hyvä organisaatio tällä hetkellä ja valmennus kunnossa. Aikaisemmin nyt mitä on ollut aika monessa joukkueessa, niin ei ole niinkään ollut sellaista valmennusta. Kai sitä jonkunnäköisen mentorina pitää pyrkiä olemaan. On siellä aika nuorta porukkaa vielä.